nämä Prime-juomat, eli tubettajien Logan Paul ja GSA markkinoimat nesteytysjuomat, on ihan hyvissä hinnoissa. Mä maksoin tästä 13 €. Mut silti nämä on monista paikoista myyty loppuun. Parhaimmillaan nämä on maksanut Suomessa jopa 17 € putelli. Mut nyt hinnat alkaa tulla ainakin jonkun verran alas, koska maahantuojia on tullut lisää ja yhä useampi kauppa alkaa ottaa näitä myyntiin. Mut silti nämä hinnat tulee pyöriä siinä 10 hujakoilla, mikä on aika paljon 1,5 litrasta sporttijuomaa. Varsinkin kun sama tuote maksaa Jenkeissä ja Briteissä paria dollaria ja puntaa. Miksi ihmeessä tää on Suomessa sitten niin kallista? Isoin syy on se, että kysyntää on niin älyttömästi ja Primea tuo markkinoille siihen nähden liian vähän. Toki välikäsiä, jotka ottaa omansa, on paljon. Kaupat, maahantuot, jne. Mut nekin joutuu maksamaan tästä älyttömästi, koska tarjontaa on niin vähän. Jotkut on epäillyt, että tää on tarkoituksellakin laitettu liian vähän myyntiin. Sit kun kaikki haluaa maistaa sitä, niin jotkut on valmiita maksaa sitä hullujakin hintoja.